tässä ollaan niin kuin lähdössä liikuntakuntopolulle täältä Siuntion hyvinvointikeskuksesta, että nyt kun minä lähden tästä kävelemään tänne päin, kato näin, niin otetaan nyt alkuun tämmöistä reipasta vauhtia, että ei kovin pitkään vauhtia menee täällä. Mutta seisota paikkaa ja katsoa vähän opasteita, niin kuin täällä näkyy monta eri paikkaa täällä, että kyllä täällä on. Me ollaan tässä nyt pikkumatka jo menossa, että me lähdetään tästä Siljukseen tätä puuta. Tässä on aika hyvät kävelytiet tässä näköjään, missä on kävellä. Ja täällä on sitten näitä väsyttä, niin vielä iskun paikkoja on jo merkintöjä täällä. Ja täällähän on kirkas aurinkopaiste näköjään. Aika hyvä aurinkopaiste tuli tänne tähän polulle. Että täällä sitä vaan mennään, kun on pikkuhiljaa. Joo, siinä on kato ryhmä tulossa näköjään kävelille. Kato, ne lähtee katsomaan, että mihinkä ne menee, kato. Täällä kuntopolullahan pitää täällä hyvinvointikeskuksessa aina kävellä välillä, kato. Joo, täytyy lähteä tuota katsomaan, miten tuo mäki nousee tuosta ylös. Että tässä on aika jyrkkä mäki tulossa eteen näköjään tuonne. Että lähtee, mutta jyrkkää mäkiä nousee, kato, että täytyy mennä aika nopeasti tänne, kato, että pääsee näin päälle, kato. Että tässä on aika rajoitus olemassa, kato näin. Kyllä se tässä kunto kohentuu. Joo, tässä piti lähteä nyt taas, kato, vähän kävelee tänne ylöspäin mäkeen nousto, ja täällähän on aurinkopaiste, ja täällä mennään sitten vähän ylöspäin tätä kuntopolkua, kävellään tässä koko ajan, ja sitten täällä on tasanne, kato, minne voi mennä välillä levähtää, kato, täällä on kunnon tasanteet tehty tänne, että täällä saa sitten levähtää välillä. Joo, ja kato, tässähän nyt mennään kattoo, minkälainen pöytä täällä on. Täällähän tää on tää. Täällä on, kato, iso pöytä, mutta nyt ei ole päivällä ketään tässä, mutta täältähän nää Siuntion maisemat näkyy sitten. Peltomaisemat, ja tonnehan se tulee se hyvinvointikeskuskin tuonne oikealle puolelle. Täällä korkealla mäellä ollaan, että kyllä täällä kunto pitäisi kohentua vähän. Pikku hiljaa. Että tämmönen tässä on, ja tuotahan joo, ei mennyt vielä päälle, mutta tänne tätä tuntia levähdetään täällä ylhäällä nyt vähän, ja sitten tuolla on vasempaa, kun käyttää sitä kameraa tuonne, niin siellä näkyy nämä hevostallit, ja oikeallepäin kun vähän kääntää, niin sitten näkyy täällä tasanteita nuo pellot, tää Siuntion pellot, ja nämä se on Siuntion hyvinvointikeskus rakentanut tänne nämä polut, ja nämä on täällä korkealla maastossa, että tämmönen siinä on. Joo, tämähän tää luontopolku kulkee tästä, nyt on tultu tänne ylös, ja nyt lähdetään tässä, kun oltiin tasanteella, niin lähdetään taas jatkaa vähän matkaa tässä, ja täällä eroaa taas tää, täällä on hyvät rappuset laitettu, mistä voi mennä aina eteenpäin tai alaspäin, ja järvi näkyy tuolla taustalla, Siuntion järvi, ja tämmönen tässä on tilanne. Niin, sitä mennään tässä vaan eteenpäin, että hurraa. Joo, siellä näkyy tuo Siuntion järvi tuolla taustalla, ja nyt tästä täytyisi lähteä vielä nousseen tuonne ylöspäin tasanteelle. Täällä on nämä portaat, missä vähän kunto sitten paranee, ja kuinka ne nyt väittää ihmiset, että puolessa vuodessa saisi 10 kiloa pois. Katsotaan nyt, mikä on tilanne. Kävellään nyt tätä portaita myöten. Täällä on suojakaiteita kaikki, että vaikka nyt vähän horjahtelee, niin se saa sitten
Niin joo, kyllä. Joo, mutta tästä mennään vähän eteenpäin ja katsotaan mitä täällä kallion päällä on. Naruen kanssa noustaan tästä ylös, katoja. Tämmöstä, mutta täällähän on oikein ryhmä tuolla kaukana näitä kuntoilijoita, että täällähän on, näkyy tää Siuntiojärvi, näkyy täällä kaukana ja sitten tää kuntopolkuhan päättyy tähän ja sitten se on lähettävä takapakkia. Nyt täytyy lähteä pikkuhiljaa tässä laskeutumaan alaspäin, kato näitä portaita, että kun on ylös noussut hikisenä, kato, niin sitten pitää lähteä alaspäin vähän käveleen tästä, että katsotaan nyt sitten, tässä kapenee vähän portaat tossa pikkusen, että eihän tässä hengästyy veinaa välillä, täytyy hirveän varovasti näköjään mennä, ettei vaan kompastele tässä kovin paljon. Joo, tää jatkuu vielä tästä paljon alaspäin, tää on hirveä putoutus tästä kun me oltiin tuolla ylhäällä, kato. Meinaa niinku paitakin olla melkein jo likimärkänä, kato, ja sitten kun on tämmönen aurinkoinen kaunis päivä vielä kaiken huippu, niin sekin tekee tästä niinku semmosen matkan homman, että se vähän hikisenä alla välillä, kato. Nyt tässä on mentävä aika varoja, tässä voi olla tää kamerakin liikahtele, kato tässä kun vähän videoa vetää, kato tässä, niin täytyy mennä aika varovasti tänne alas, täällä on kallio ja onneksihan nyt ei ole satanut, että ei ole liukut. Onhan tää nyt vähän tukea saapi täältä sivusta, että tämmönen täällä on tila. Aha, meinaanpa kompastua tossa, mutta eihän se mitään meinaa. Joo, nyt alkoo tää syöksyportaat tulla tässä ja nyt täytyy mennä vähän alaspäin. Tässä on semmonen, sanotaan 15-20 metriä putoutusta taas, en kato tänne alaspäin, että tuossa menee tämä näköjään tuo sivusta katu, missä ihmiset aina menee, kato pikkuhiljaa, että tämmöstä tämä on tämä täällä kuntokävelyllä. Tämähän on se jo. Joo, siinä on kesäteatteri tossa ja näkyy tässä Siuntiossa järveäkin näköjään täällä hyvinvointokeskuksen kuntopolulla, että tämmönen täällä on, kato, että tilanne, ja kyllähän tää nyt on, nyt kun ajattelee 26. päivä on 4. ja 2008, niin kyllähän täällä vielä kato, alkaa jo viheriä, kun on helteet ja lupas vielä viikon eteenpäin, että ja. No niin, ei siinä mitään, täällä on vähän asfalttia tullut tänne kävelytielle ja sitten tuolla oikealla on, eli siellä on minusta katsoa oikealla on tuo lintutorni, kato kaukana, mistä lintuja käy ja ihmiset käy siellä katsomassa ja sitten täällä on aika tasainen asfaltti, kun tuonne vasempaan päin kääntää kameraa, niin sieltä näkyy asfalttia vielä ja sieltä niitä tulee näitä rullaluistimia tässä asfaltissa. Joo, tässä alkaa pikkusen hämättää tää kuntopolku, kun katsot tuolla taustallahan se on, se hyvinvointikeskus on tuolla, että vielä tästä kilometriä matkaa, mutta kyllä se siitä alkaa niinku pikkuhiljaa tämä kunto kohentua, vaikka nyt on heki tullut päähän, mutta ei se mitään haittaa, täytyy mennä vaan suihkuun tuossa, kunhan pääsee tonne kotiin tästä kuntoilukävelyllä. Joo, tässä aletaan kohta olla taas tää kuntolenkki tehty tässä täällä toisella puolella ja tuollahan se näkyy tää hyvinvointikeskus tuolla taustalla ja kyllä siellä on vielä yksi iso mäki ennen kuin päästään tuonne autoparkkiin, missä auto odottaa. Kato, kun ei viittynyt 5 kilometriä kävellä tänne kotoa tähän ensin. Kun tässä nyt tää 3 kilometrin lenkki tehtiin, kato, niin ja meinaa henkkäkin tuntua välillä, kato, että mikä tässä on, että